Moikka! Tervetuloa mun Neula-podcastin pariin. Tämä on se mun ensimmäinen jakso ja mä aion esitellä vähän mun keskeneräisitöitä, tai aika paljonkin mun keskeneräisitöitä, koska niitä on aika monta. Ja sitten sen jälkeen mä aion vähän kertoa, että mitä mä suunnittelen sen jälkeen. Koska tämä on mun ensimmäinen Neula-podcasti, niin mä todennäköisesti en tule katsomaan kauheasti kameraan, koska se tuntuu jotenkin epäluonnolliselta. Eli älkää väittäkö siitä, että mä katson kirjaimellisesti kaikkialle muualle paitsi kameraan. Ja erityisesti mä tuun katsomaan tähän niin kuin alle ja ympärille, koska tässä on kaikki mun työt ja mun langat ja mun muistiinpanot ja kaikki muu sellainen, joten näin. Tosiaan ensin esittelen mun keskeneräisitöitä ja sitten mä esittelen vähän, että mitä sitten sen jälkeen tulee puikoille. Näitä on ihan sikana näitä keskeneräisiä hommia ja mä en tiedä, että koska mä pääsen niihin mun suunnitelmiin käsiksi, koska mä haluaisin saada nämä keskeneräiset nyt pois. Ne on ollut täällä suht kauan. Ja esimerkiksi tämä, mistä mä nyt aloitan kertomaan, eli Novitan honkaneuletakki, joka on siis ollut varmaan 3 vuotta kohta tulon päällä. Tämmöisenä vaaleanpunaisena. Tämä on siis mun neuleuran murheenkryyni. Tässä on mennyt about kaikki pieleen, mikä voi mennä pieleen. Ensin mä laskin väärin, kun mä vaihoin puikkokokoa ja lankaa toisaalle, niin mä laskin väärin silmukat, niin tästä tuli tosi iso. No, ei siinä sitten onneksi, mulla on kavereita ja mun kaverille tää oli ihan täydellisen kokoinen, joten tää nyt menee hänelle. Sen jälkeen, tarkkasilmäisemmät ehkä huomaa, kun mä blokkasin tätä, niin tämä hihanen ei ole blokattu, koska se on ihan erinäköinen kuin tää. Mä en myöskään tiedä, mitä ihmettä tälle on tapahtunut, kun tää on tämmönen ihan hassun muotoinen, mutta tätä ei ole blokattu, koska mun piti purkaa tää hiha, koska mun piti purkaa tää hiha, koska mä olin tehnyt sen väärinpäin. Ja koska tää on puolipatenttia, eikä siis täyttä patenttia tää, tai sitä kokonaista patenttia sitä, että se on niinku kummaltakin puolelta identtinen, niin tämähän näytti siis aivan erilaiselta. Joten mun piti sitten purkaa tää, koska tässä on Novitan nalle ja Novitan tuulilanka, eli siis mohairlanka ja niinku tämmönen NS-peruslanka. Yhdessä niin se purkaminenhan on ihan hirveätä hommaa. Niin siinä kesti ja näin, mutta nyt se on tehty ja nyt pitäisi enää vaan blokata tää hiha ja sitten tehdä tähän nappilista. Sitten olisi Novitan honkaneuletakki tehty. Sitten on tää toinen takki, malli 2, eli mä aloitin siis itselle tällaisen vaaleansinisen. Ja tää on sitten taas Novitan 7 veljestä ja tuuli yhdessä. Ja tää nyt pitäisi olla mulle oikein kokoinen ja tässä on myöskin hihat oikeinpäin. Ja näistä kummastakin puuttuu enää nappilistat, niin sitten ne olisi valmiit. Mun mielestä se sana on nappilista, mutta kuitenkin se, mihin ne napit sitten laitetaan, niin sitten ne olisi valmiit. Että nämä on hyvin lähellä valmistumista, mutta mulla ei ole mitään motivaatiota tehdä sitä. Joten mä ajattelen, että kun mä saan mun sellaiset keskeneräiset, jotka on oikeasti niin kuin korkeammalla prioriteetilla, mä kerron niistä hetken päästä, niin sitten mä tekisin nämä vähän niin kuin puolipakottaisin itteni tekemään ton, koska muuten mä pahoin pelkään, että mahtaa jäädä tekemättä. Kronologisesti seuraava työ on semmoinen työ, jota mä oon niinku itse osittain suunnitellut, mutta vähän silleen leikkaa liimaa tekniikalla. Tätä mä neulon tasona, koska tästä tulee niin iso, että sen tekeminen pyöränä olisi suht hankalaa, mutta tää on tämmöistä, tulee olemaan kaikkialla palmikkoa. Ja tässä on, tää on tehty vähän leikkaa liimaa tekniikalla, että tässä on Novitan sointu, se palmikkokuvio tässä keskellä. Ja sitten tässä on tämmönen suht peruspalmikkokuvio. Mun mielestä ainakin Novitan sulhasmiehessä on tää kuvio. Ja tää on tosi hidas tehdä, koska mä oon tosi hidas tekemään palmikkoneuletta. Ja sitten vielä kun se pitää tehdä tasona, niin se on suht iso homma, mutta tästä tulee ihan tosi makea sitten, kun tää on valmis. Lankana mä käytän tätä Novita X Moomin huviretkilankaa.
Ja tää on niinku, mun mielestä sävyys on teltta, mutta se saattaa myös olla nuuskamuikkunen tai joku muu nimeltään. En suoraan sanottuna muista, mä voin laittaa sen tähän ja etsiä sen niinku sävyn jostain. Mutta se on vielä tuplana tosiaan ja tota lankaa ei enää myydä, joten mulla on sitä ihan hervoton varasto tuolla mun niinku lankavarastossa sen takia, että koska tää paita on suht iso ja mä en halua, että se lanka loppuu kesken, niin voi olla, että mun täytyy hetken päästä keksiä tälle langalle sitten lisää projekteja, mutta katsotaan. Ja tää on tosiaan siis hyvin kesken ja hyvin alussa ja tää pitäisi oikeasti saada pois, niin mä saisin mun lankavarastoon myös tilaa. Sitten seuraava työ. Tästä alkaa mun kirjoneule kronikat, koska mähän siis, kuten mä sanoin, mä oon aika hidas, ainakin muistaakseni sanoin, mä oon aika hidas neuloa palmikkoa, koska mä en ole ihan hirveästi noita palmikoita, lettejä ja mitään muutakaan tehnyt. Mä olen enemmänkin siis kirjoneule-ihmisiä ja mä olen muun muassa aloittanut itselleni ensimmäiset kirjoneule-sukat, joista ensimmäinen on tässä. Mä tein näitä itse asiassa luennolla, niin mä kutsun näitä luentosukiksi, mutta tää on Novitan Nalleraita Knit Along -ohje. Ja mä laitan tähän sen suunnittelijan tiedot. Ja lankana mulla on tässä ihan siis valkoinen nalle ja kajastus. Mä itse halusin käyttää varastosta pois omat kajastuslankani, joten sen takia se eikä nalle se raita. Ja mun mielestä tästä tulee aika päheä. Mulla on myös siis tää, anteeksi mä hönkäilen koko ajan, se varmaan kuulostaa tosi ärsyttävältä. Mulla on tää toinen aloitettu. Tässä tuli siis 1,5-kertainen, koska mulla on tosi löysä käsiala itsellä. Ja tämän kanssa mä tsemppasin, että mä pysyin siinä niinku tavoitetiheydessä, mutta sitten tämän kanssa mä ilmeisesti löysäilin kirjaimellisestikin, koska tästä tuli siis aivan hervoton. Ja mä oon jo aloittanut purkaa tätä, mutta tää ei ole mun prioriteettilistalla kovin korkealla, niin se on nyt vähän jäänyt tauolle. Mutta mä haaveilen, että mulla on joskus paljon kirjoneule-sukkia, koska noita on tosi kiva tehdä. Ja niistä on mun mielestä ihan meganättejä. Ja sitten jatketaan kirjoneuleella. Ja edelleen mennään siis keskeneräisissä töissä. Näitä on tässä vielä 4. Plus sit mun perussukkia on varmaan joku 3-4 projektia, mutta eipä tuu tylsää. Seuraava projekti on parin vuoden takaa, muistaakseni 24. Siinä niin kuin syksyllä Novita julkaisemassa lehdessä oli itse asiassa kannessakin. Talviruusu, neulepusero, muistaakseni on Sisko Sälpäkiven suunnittelema. Saatan olla väärässä, kuitenkin se tulee tähän johonkin. Tämäkin on tosiaan siis kirjoneuletta ja sitten tähän tehdään tämmöinen ensin niin kuin käännöskuvio ja sitten siihen silmukoidaan kukkasia tai nuppuja. Ja tästä tulee siis ihan meganätti. Myös ehkä silleen vähän itselle oversized koko, mutta mä fanitan sitä, joten se ei mua varsinaisesti haittaa. Ja mä toivon, että olisi nyt vihdoin tämän vuoden jouluna valmis, mutta itseni tuntien ei välttämättä ole, koska kuitenkin aloitan joku 10 projektia tässä vielä vuoden varrella. Ja sitten mä neulon silleen 4 riviä päivässä, niin se ei ihan niinku kesää ehkä tee. Lankana tossa on Novitan, mä katson mun muistiinpanoista, koska mä muistin, että mulla on muistiinpanot. Wonderwool, ihan siinä niinku ohjeen niinku sävyissä, että siinä on vaahto, luonto, merkitys ja karamelli. Niin ne merkitys ja karamelli on sitten ne nuput ja sitten luonto ja vaahto on ne, mitä tässä jo näkyy. Onpa nyt mä olen jumissa. Elikkä tää valkoinen on vaahto ja tää vihreä on luonto. Ja merkitys ja karamelli on jossain mun lankavarastojen syövereissä, joten mä en nyt voi valitettavasti näyttää, mutta ne on vaaleanpunainen ja punainen. Sitten vielä viimeinen
tämmöinen projekti, kun on itse asiassa 3. projekti, joka on itselle ja viimeinen tämmöinen niin kuin kirjoneule, mikä on kesken mun mielestä. Joo. Roni Hakalehdon Novitalle suunnittelema kajastuskaarokeneule. Tosi päheä muuten, mutta tarkkasilmäisesti nyt huomaa, että tässähän on ehkä vähän liian pieni väli. Meikäläisen löysä käsiala iski jälleen. Mä teen mallitilkkuakin jopa, mutta silti jollain ihmeellä mä neuloin liian löysää, kun mä rupesin oikeasti tätä työtä neulomaan. Ja itse asiassa mä näen, kun mä katson tätä työtä, että täällä se vielä pysyy kasassa ja sitten se alkoi löystymään. Niin mun pitää varmaan purkaa jonnekin tänne asti, että tästä olisi oikeasti kiva. Ja musta tuntuu, että mä oon sen verran aikuistunut neulojana tässä, että mä en halua neulevaatteita, jotka ei mulle istu ja joista mä en pidä. Niin se valitettavasti nyt vaan tarkoittaa sitä, että mun on pakko oppia tommosissa neulepaidoissa, jotka neulotaan varsinkin ylhäältä alas, niin oppia siihen, että sitä kannattaa kokeilla kesken sen työn ja katsoa, että varmasti se niinku tiheys pysyy oikeana, eikä silleen, että mä vaan, no juu, se näyttää hyvältä ja sitten tajun tuossa kohtaa, kun koko kroppa on tehty ja isken sen päälle, että tämähän näyttää ihan hirveältä. Joten purkamiseksi se menee. Joo. Sitten mulla on pari projektia vielä, kun menee lahjaksi. Kuten saatatte huomata, että neulan aika paljon lahjaksi. Nämä on lasten neuleita. Myöskin Novitaa, voitteko uskoa, aika yllättävä käänne. Tämä on Sari Nordlundin suunnittelema, jälleen Novitalle, niin onnineuletakki. Tämä on siis tämmöinen ihan miniskidi, mun mielestä ihan maailman söpöin, koska tämä on niin pieni. Tässä on palmikkoa, tämmöisiä timanttikuvioita ja sitten on tämmöiset söpöt nyppylät. Ja tämä on ylhäältä alas ja raglandia. Ja sitten silleen, että täältä sellaista. Tää on ihan tosi söpö. Mä aloitin tän jo kerran ja mä pääsin about samaan vaiheeseen kuin missä tää on, kun mä tajusin, että tämähän on liian pieni. Joten mä joudun sitten aloittamaan alusta ja nyt me ollaan päästy tähän vaiheeseen, mutta onneksi nämä pikkuset on niin helppoja tai niin nopeita tehdä, niin se ei ollut niin iso surku kuin mitä esimerkiksi tämän kajastuksen purkaminen on. Ja tässä mä käytän täytyy nyt katsoa kyllä täältä. Wonderwool 4 lankaa sävyssä sammal. Ja sitten sitä kaksinkertaisena. Niin tulee tämmönen oikein muhkea lämpöinen neuletakki, joka nyt sitten toivon mukaan mahtuu vielä jonkun aikaa sille lahjan saajalle. Ja sitten mun toinen, myös lapselle menevä neule niin kuin lahjaksi, on tämmönen. Tää on mun mielestä Wonderwool DK:ta sävyssä appelsiini. Ellen väärässä oo. En oo. Tää on jälleen kerran meikäläisen vähän tämmönen leikkaa liimaa projekti. Silmukkamäärä on Novitan minun muumini neuleista. Kaikki muu tässä sitten onkin vähän omaa. Mä neulon tosiaan tätä pyöränä, se on tasona. Ja sitten siinä tehdään se raglan tasona, mikä on mun mielestä vähän hämmentävää. Mä oon tehdä senkin pyöränä. Ja sitten mulla on pienemmät puikot, koska jälleen kerran mä neulon hyvin löysää käsialaa, joten tulee vähän tiukempaa. Mä oon joutunut tämän aloittamaan nyt. Tää on nyt 3. kerta, kun mä aloitan tämän. Ensimmäisestä tuli liian iso, silleen, että se oli niin kuin kaikkiin suuntiin liian iso. Toisesta tuli myös liian iso. Ja nyt mä luulen, että on vihdoin viimein, tai siis sitäkin tulee olemaan liian iso, mutta mä haluan, että mahtuu sitten ensi syksynä, koska mä luulen, että menee kevääseen. Että mä saan tämän tehtyä, niin että mahtuisi sitten ensi syksynä mahdollisesti myös sitten lahjansaajalle. Että mieluummin vähän sitten liian iso oikeasti, kun sille, että on nyt sopiva, niin sitten se on ensi syksynä liian pieni. Ja langan mä mun mielestä sanoinkin, että tää oli se Wonderwool DK appelsiinissa. Niin siis tästä vielä sen verran, että tää oli Novitan 7 pelistä. Tässä on nummi ja sitten tämmönen tummanruskea. Mä en tän tummanruskeen sävyä muista ja mä en tiedä, onko tää enää saatavilla, mutta ihan siis perustummanruskea, että varmasti löytyy jotain sen sävystä. Siinä oli mun mielestä
mun kaikki keskeneräiset, pois lukien mun jotkut perussukat, mitä tuo saattaa vielä jossain hengata jossain kassin pohjalla, mitä mulla usein on siis projektina niin kuin silleen mukana jossain menossa. Sitten niihin neulesuunnitelmiin. Mulla on 2 neulepaitaa itselle suunnitelmissa ja 2 neuleliiviä itselle suunnitelmissa. Ensimmäiseen mulla on langat, mutta mulla ei ole paitaa. Mulla on Jertegarnin Silk Kid Mohair ja Jertefine. Ja tämmönen ihana vaaleansininen sävy. Mä tykkään siis vaaleista sävyistä ja musta tuntuu, että ne sopii mulle tosi hyvin, niin niille jatketaan. Mä varmaan teen jonkun perusraklan paidan näillä, mutta mulla ei ole vielä tarkkaa, että otanko mä ohjetta vai teenkö mä sen vaan sitten itse. Mutta tää on tosi pehmeätä. Tämä mä ostin siis, mä en yleensä tykkää ostaa lankaa silleen, että mulla ei ole projektia, mutta mulla oli lahjakorttilankamaailma ja mulla ei ollut mitään projektia mietittynä ja mä olin silleen, että täytyy nyt ostaa jotain, ettei se mene hukkaan, niin mä ostin tätä. Ja on ihan sikapehmeätä, että en sinänsä kyllä kadu. Toiseen niin kuin neulepaitaprojektiin mulla on langat ja ohje. Mä ostin tuolta Tampereen kädentaitomessut vai mitkä ne on. Niin Tukuvuulin fingering-lankaa. Mä aina jotenkin muistan, että mä ostin DK-lankaa, mutta fingeringia, mitä mun pitikin ostaa, niin ostin onneksi. Sävyssä Pink Blush ja Snow White. Joo. Näistä mun on tarkoitus tehdä neulottu Kalevalaisen ensimmäisen kirjan. Se suolaulupaita. Ei suolaulupaita. Ja mä oon siitä ihan sikainnoissani. Mä rakastan niitä neulottu Kalevala ohjeita ja mä haluaisin neuloa ne kaikki, mutta jostain pitää aloittaa, niin se on näistä. Mä en ole myöskään Tukuvuulin langalla ikinä ennen neulonut, niin mä oon siitä ihan tosi innoissani. Mä oon pääasiassa, kuten saatatte huomata, niin käyttänyt Novitan lankoja ja mä olen nyt vähän silleen ajatellut, että mä voisin koittaa muitakin, kun on niin kuin päässyt työelämään eikä ole ihan pelkkä opiskelija enää, niin on sitten vähän enemmän budjettia myös, niin nyt on varaa kokeilla kaikkia muitakin. Mä kyllä edelleen siis tykkään Novitan langoista, ne on mun mielestä ihan hyvää peruslankaa. Ja kun itsekin tekee just vaatteita silleen, että mä käytän niitä vaeltelemisessa vai niin kuin vaellusreissuilla ja käytän niin kuin pihahommissa ja tämmöisessä, niin mä en ehkä sinne halua ostaa millään niin kuin satasella hienoa suomalaista villaa olevaa lankaa, vaan mä sitten mieluummin ostan Novitaa ja sitten se on vähän silleen niin kuin halvempi, mutta voi käyttää ihan mitä haluaa. Sitten noin on mun niin kuin neulepaitasuunnitelmat ja sitten sen lisäksi mulla on 2 neuleliiviä, mitä mä haluan tehdä. Mulla ei yhtään neuleliiviä ole, mutta mä haluaisin ihan kauheasti, mutta sitten mä en raski ostaa, koska mä tiedän, että mä saan neuloa. Niin sitten se on vähän hankala tilanne ollut, mutta nyt mulla on langat ja kohta mulla on aikaa. Ensimmäinen on samat suunnittelijat kuin toi Talviruusun neulepusero, mikä mulla on kesken. Eli Sisko Sälpäkiveltä, muistaakseni. Laitan sen tähän, varmaan siis unohdan, mutta se on sama suunnittelija. Ja se on, ehkä mä nyt katon vielä muistinvallasta, että mikä tää oli. Selma neuleliivi. Niin mä käytän Novitan nalleja. Nämä on ne samat kuin on siinä mallikuvassa. Elikkä muistaakseni luulen, että tämä lanka on luonto ja että sitten tämä toinen on nimeltään pellava. Perusnalleja. Se on ihan tosi silleen, mun mielestä tosi ajaton se niin kuin ulkonäkö, mutta sitten se on tosi mielenkiintoinen, kun siinä on ne heinät tai miksi niitä sitten voikaan kutsua. Mutta se on ihan tosi söpö. Ainoa, mikä mua pelottaa, että kuten saatatte ehkä näistä väriskaaloista huomata, on se, että mä käytän aika silleen omalla kohdalla niin kuin hempeitä värejä. Niin sitten tää on suht tumma. Suht tumma kuitenkin, että kuinka hyvin tää sitten istuu tai niin kuin sopii oman naamariin toi sävy, mutta eiköhän se sovi ihan hyvin. Ja sitten viimeinen neulesuunnitelma, mikä mulla on Jollas neuleliivi. Ja mä käytän siihen 2 lankaa Filkolana arvettaa ja sitten 1 lanka Filkolana tiliaa. Eli siis tää on mun mielestä ohjeen mukainen ja tämän mä vaihoin toiseen, koska tää oli saatavilla.
pois niin puheesta sitten se, että mä ostin nämä langat edellispäivänä ja mä oon langanostokielossa, mutta you gotta do what you gotta do. Eli näistä tulee myös sitten toinen neuleliivi. Mä en ole tälläkään kombolla ikinä neulonut, mutta mä oon kuullut tästä tosi paljon hyvää ja nämä on ihan superpehmeät, joten ei voi varmaan ihan kauheasti ainakaan mennä mäkeen, joten helppoa, hauskaa ja kivaa. Lisäksi mulla on suunnitelmissa tehdä itselläni joku pipo tai kauluri tai joku tämmönen, kun tulee silleen just ulkoiltua tosi paljon, mutta mulla ei ole niihin mitään ohjetta vielä ja ei ole kyllä lankojakaan, että sen puolen ja mä en tosiaan siihen asti tuu pääsemään siis ennen syksyä, niin en nyt välttämättä ihan silleen ensimmäisenä lähde sitä miettimään ja voi olla, että mä sitten keksin jonkun oman ohjeeni jostain päästäni sitten. Mutta kiitos kun kuuntelit mun hölinää ja nähdään ensi kerralla.